Moi YouTube! Mä oon nyt tässä Growtopiassa. Äsken tuli tehty video, mutta ei se mitään. Sanokaapas kaikki YouTubelle moi! No, kuitenkin, jos ne on nyt todella me kuvaamme jostain. Mun kaveri on nyt paikalla, mutta soittaa kuitenkin kohta. Mä en tiedä nyt mitä tekis. Mä oon saanut lisää tavaraa. Sanokaa moi tulee. Tilatkaa. Tykää. Niin, no Jelma. Nyt mä luen ja nimi on Ibin Jankoskolle Chi. Ja nyt, kato joku on sanonut, mut nyt mä päätin, kun mun videoiden kun mä lataan niitä, siinä kestää aina se 20 minuuttia, joten nyt mä oon päättänyt, että videot kestää 7 minuuttia tai 6 minuuttia. Koska mun mielestä 10 minuuttia on, no se on ihan tosi hyvä aina kyllä, mut jos mä katson, onko tää mukava. No se. Se on iso. MSG Jydi Gomes. Ei saa paikkaa. No, nyt me pelataan, niin jos mä en tiedä onko kukaan sitten kattanut näitä, mutta ainakin mulla on tullut 2 tilaajaa ekasta videosta. Nyt mä gradeilen. Kohta tulee ihan sellaisia, nyt se mikä jakso mä tein. Mä löin vielä apannut tai updateittanut mun kanavalla vielä. Niin se on aika tyhmää. Mä en tiedä nyt mitä tekis, mutta mä tradelen. Eli periaatteessa me nähdään kohta.